Tervetuloa Rentan hiihtokouluun. Minä olen Laura Jarva, hiihtokoulu.fin valmennuspäällikkö. Tervetuloa minunkin puolestani. Minä olen Pentsi Seanssi, hiihtovalmentaja ja hiihtovälineasiantuntija. Tulevissa hiihtokouluvideoissa käydään läpi, miksi hiihtäisin, varusteiden valintaa, vaatetusta, perinteisiä luisteluhiihdon tekniikoita ja pikkusen asioita harjoitteluun. Lisäksi perehdymme myös suksien hankintaan sekä niiden suksivälineiden huoltamiseen. Toivottavasti viihdyt mukana. Tervetuloa. Tervetuloa Rentan hiihtokouluun. Minun nimi on Laura ja tänään käydään läpi, että miten aloitetaan hiihtoharrastus. Etsi itsellesi sopiva maaston kohta, helppo kohta ladusta, missä on tasasta, ei kovasti mäkiä. Ja siitä on helppo lähteä harjoittelemaan meidän turvallisesti hiihtämistä. Meillä on ladulla aina perinteisen latu ja sitten meillä on luisteluhiihtolatu ja ne on siis tarkoitettu eri tekniikoille. Latuetiketin mukaan nopeammat väistää hitaampia, eli jos olet hitaampi ja sieltä tulee nopeampi takaa, niin on rauhassa ladulla. Nopeammat on taitavempia ja väistää sinua, eli saat rauhassa hiihdellä menemään. Sitten ruvetaan pukemaan välineitä päälle. Sauvoissa on tärkeitä nämä hanskaosat, mitkä tulee meidän käden ympärille. Jos hanskaosa roikkuu näin alhaalla, niin sinun käsikin roikkuu sauvassa alhaalla ja silloin on hankala pitää sitä sauvasta kiinni. Eli monissa sauvamalleissa täällä ylhäällä on tämmöinen lenkki, jonka voi kiristää näin ylös ja silloin siellä saat sen sun sauvon lähemmäs sinun kättä. Toisissa sauvoissa ei ole semmoista kiristysmahdollisuutta, vaan täällä peukalo ja etusormen välikohta on jo lähellä sitä sinun sauvan kahvaa ja sitten on helppo pitää kiinni. Sitten sukset jalkaa. Monesti voi olla semmoinen keli, että kun laitat lämpöiseen monoon sinne lumeen, niin sinne jää tosi paljon lunta tuonne pohjaan. Eli pohja kannattaa sitten putsailla hyvin ja laitetaan suksi niin jalkaan, että lukko auki, varpaiden alla oleva metalli kohta sinne lukkoon ja sitten painetaan lukko kiinni. Siteitä on monia erilaisia, mutta minun siteet tänään toimii näin, että ei muuta kuin painetaan alaspäin vaan. Sitten lähdetään hiihtämään. Tämän päivän suksissa ei ole väliä, että kumpaa jalkaan siellä laitat kumman suksen. Sauvoissa sen sijaan on kätisyydet, eli tämmöisissä hanskaosallisissa sauvoissa niin toinen laitetaan vasempaan siellä lukee ja toinen oikeaan käteen. Ja pujotetaan koko käsi täältä alhaalta sinne sauvan remmiin. Peukku tulee aina eri puolelle pienempää reikää ja 4 sormea tuolta isommasta reiästä ja sitten ei muuta kuin tarranauha kiinni. Hiihdon aloittamisesta tärkeintä on se, että sinä opit liukumaan sillä suksella. Tällainen harjoitus on hyvä tehdä, että toinen suksi pois jalasta ja toinen suksi pysyy jalassa. Ja jos koet, että tarvitset vielä tasapainoa lisää, niin saat pitää sauvoja tässä käsissä. Nosta sinun suksi tuonne niin kutsutusti väärälle perinteisen ladulle, että et muussa tällä vapaalla jalalla sitä perinteisen latua rikki. Ja sitten ihan vaan lähdetään potkuttelemaan ja totuttelemaan, että miten pysytään sillä suksella pystyssä. Kaatuakin saa monta kertaa, se ei haittaa mitään. Helpoiten pysyt pystyssä, kun tuot vähän polvea alaspäin, koukkaat polvesta, kehon paino tulee lähemmäs maata, niin sulla on kivempi pysyä siellä. Alamäen laskeminen saattaa pelottaa aluksi. Tärkeintä on etsiä taas semmoinen helppo, kohtuullinen mäki, jota lähdet harjoittelemaan. Tärkeintä tasapainon kannalta on se, että siellä saat sun kehon painoa alemmas, eli polvia koukistamalla pääset parempaa tasapainoa. Harjoitellaan vähän jarrutusta, miten kannattaa aura-asennossa jarruttaa ja hitaista vauhdeista lähteä siihen laskuun. Alamäessä tärkeää on se, että otetaan aura-asento. Aura-asennolla sinä saat jarrutettua. Jos sulla on suksen pohjat vasten latua, niin tämä lähtee liukumaan alaspäin, mutta jos käännät kantit tuonne lumeen, niin silloin sinä saat jarrutettua. Tuo kehon painoa reilusti polvia koukistamalla alaspäin, niin silloin sinä saat voimaa sinne jarrutukseen ja tasapainokin säilyy parempana. Monesti näkee, että ruvetaan tökkimään sauvoilla sitä jarrua, niin tämä on aika vaarallista, koska sinä saatat tökätä itseä sillä sauvalla pahasti tai vääntää olkapäätä rannetta, niin koita maltaa pitää ne sauvat tuolla takana. Sitten pikkuhiljaa otat vauhtia ja lähdet laskeutumaan. Mitä voimakkaampi aura-asento, sitä voimakkaampi jarru sinulla on päällä. Rauhaksi annat tulla välillä vähän vauhtia lisää, pienentämällä auraa ja sitten jos haluat jarrun, niin sitten oikein kova aura.
Kun haluat laskea ladulla, aseta sinun sukset hyvin tuohon ladulle. Ja tärkeää on, että humpsuttelet itsesi ihan rennoksi siihen suksille. Varpaat rennoksi, niin se latu ohjaa sinua paremmin kuin jos olisit jännittynyt. Ladulla auraaminen tapahtuu niin, että nostetaan toinen jalka aura-asentoon ja tehdään samanlaista aura-liikettä kuin äsken tuossa aurausasennossa. Tärkeää on se, että pidät täälläkin kehon painon alhaalla. Jos oot isossa asennossa ylävartalolta, niin saat siitä tuulesta pikkusen jarrua itsellesi. Tai jos haluat oikein vauhdikkaan laskuasennon, niin sitten ei muuta kuin kyynärpäät polviin ja anna mennä vaan. Joskus tapahtuu niin, että sitten kaatuu, muksahtaa mäessä tai tasaisella ja sukset menee aivan sikkuraan, miten sattuu. Helpoin tapa saada sukset selväksi on kellahtaa tonne selälleen ja laitat sinne oikein sukset vierekkäin. Laske ne sen jälkeen tonne sun alle ja sieltä nousu ylös. Jos tuntuu, että nouseminen on silti haaste tai tämmöisessä mäkikohdassa sukset lähtee alta, niin ota sieltä sukset pois jalasta, sauvat pois kädestä ja selvität itse sieltä pystyyn ja sitten jatkuu harjoitukset. Ennen kuin lähdet hiihtoladulle, niin siellä voit käydä vähän lämmittelemässä vaikka kävellen tai pikkusen hölkkäille. Ihan joku 10-15 minuuttia riittää. Tai jos sinä haluat tulla suoraan jo ladulle lämmittelemättä, niin valitse semmoinen tasainen ja mukava paikka, missä hiihdät. Ei vielä kovia nousuja. Ja muista pitää syke alhaalla. Eli semmoinen 10-15 minuuttia alkuun rauhallista hiihtoa lämmittää sinun kehon sit hiihtoharjoitukseen. No niin, lenkki on ohi ja tärkeää on muistaa se, että kun aloitat hiihtoharjoittelua, niin se on erilaista keholle kuin mitä sä oot pitkään aikaa tehnyt. Eli järkevämpää on se, että käyt vaikka muutaman kerran viikossa ihan 20 minuuttia, puoli tuntia kokeilemassa suksella oloa ja sitten totutat kehoa useamman viikon ajan siihen lajiin. Ihan varmasti uusissa erilaisissa lihaksissa tuntuu se hiihto. On tärkeää muistaa, että palautus lähtee heti käyntiin. Eli 10-15 minuuttia voit käydä ihan kävelemässä lenkin päälle tai hölkkäilemässä kevyesti. Ja tärkeää on myös tehdä vähän pieniä venytyksiä ennen kuin sitten istahdat sinne lämpöiseen tai kylmään autoon hiihtolenkin jälkeen. Autossa lämmintä takkia päälle, kuivaa paitaa päälle, ehkä joku palautusjuoma siihen välipalan mukaan, niin saat lihakset heti palautustilaan lenkin jälkeen. Ihan perus isojen lihasten venyttelyitä voit tehdä. Etureidet, takareidet on rasituksella, pakarat, pohkeet, kylkien venytyksiä sinne myöskin vähän. Eli lyhyitä, pieniä, napakoita venytyksiä, niin keho palautuu paremmin. Kun aloitat hiihtoharjoittelun, muistat nämä asiat. Valitse tasainen ja helppo maasto, jossa aloitat harjoittelun. Muista alku- ja loppuverryttely. Hiihto on liukumista suksella. Liuun opettelu on tärkeää. Perinteiselle ja luisteluhiihdolle on omat ladut. Nopeat väistävät hitaampia hiihtäjiä. Seuraavassa jaksossa käymme läpi perinteisen hiihdon tekniikoita. Renta. Moderni konevuokraamo.